Ystävät, mennäkseni nytten vähän maanpäällisiin koneisiin, kerron mitä tarkoittaa sanoa teladumperi. Teladumperi on maasiirto, korjaa maasiirtokone, joka toimii vähän niin kuin kuorma-auto. Mutta siinä on telaketjut ja niin sanottu tietenkin liukuohjaus, joka voi olla siis ohjausvivulla tai ohjauspyörässä. Ja tämä vipuohjaus on melkein kaikki niillä on vipuohjaus, paitsi muutamilla Mitsubishi teladumpereilla on ohjauspyöräohjaus. Ja tämä teladumperi, niissä on pääsääntöisesti nykyään kumitelaketjut, ei metallisia, ei juurikaan missään ole. Ja nämä uudemman tyyppiset teladumperit ovat sellaisia, että se lava pyörii alustansa varassa niin kuin ympäri ja voidaan kipata myös sivulle taakse ja myös toiselle sivulle. Ja näitä teladumpereita on hyvin erilaisia toisista, mutta tämmöisiä hyvin yksinkertaisia kottikärrymalleja, jotka sopii jonkin ahtaaseen koloon, joissa sitten pitää kävellä perässä, eli kuljettaja ei voi istua kyydissä, vaan se on eräänlainen niin kuin puutarhajyrsin tai joku roolleikkuri. Nämä ovat tällaisia leluja, jotka ovat rutkasti ylihinnoiteltuja, siis rutkasti ylihinnoiteltuja leluja. Mutta tällainen järeemosito teladumperi on työkalu, joka kulkee lähes mistä vaan. Jos telakettuleveydet ovat noin 60 senttiä viiva 80 senttiä, joskus metrinkin, ja tämä neliöpaino on pienempi kuin saappaan paino neliötä kohden, eli se menee kulkee ihan mistä vaan. Ja oli sitten minkälainen savileiju hyvänsä. No kovin kovaan ei kulje, se on maksiminopeus yleensä noin 20 kilometriä tunnissa, mutta tällaisia käytetään jossain hyvin suurilla työmailla, varsinkin Keski-Euroopassa. Mutta täällä teladumperit eivät oikein ole lyöneet läpi. En tiedä mikä siinä on, ehkä se on, ne ovat aika uutena hyvin kalliita laitteita. Mutta mikään ei päihitä niissä, niitä siis. Moottoritehot niissä on yleensä noin 100-300 hevosvoimaan. Ja painoa sitten pienemmissä on 5 tonnista 25-30 tonniin tämä, oliko sen kokonaispaino. Tällainen on siis teladumperi. Ja se on tämä maasiirtokoneet, niitä on täällä YouTubessa aika paljon erilaisia vehkeitä, vaikka kuinka paljon on valtavia kaivinkoneita ja ties mitä vehkeitä, on moottorisahoja, valtavia moottorisahoja,
Täällä joku näytti sellaista sahaa, joka on terälaippaan lähes 1,5 metrinä, eli sillä saisi poikki 3 metriä halkaisijaltaan olevan puun. Siinä on aika moni moottorisaha. Että kyllä kaikkea täältä YouTubesta löytyy. Eipä muuta, vaihdetaan taas aihetta.